Adeluxin häikäisemätön päivänvalovalaistus herätti paljon positiivista huomiota Vaasan asuntomessuilla. Jämeräkivitalo funktion valaistuksena on yli 45 metriä epäsuoraa päivänvaloa eri huoneissa. Päivänvalovalaistuksen ansiosta talon sisustus on normaalia valkoisempi, kuten asukkaat ovat halunneet. Värit toistuvat aitoina ja kirkkaina ja tunnelma on raikas ja häikäisemätön. Lattiavalaisimissa alun perin olleet 150 watin hehkulamput korvattiin 18 watin Vivalight päivänvalolampuilla. Energiansäästö on merkittävä ja lamput myös kestävät pidempään. Keittiön kaapiston alapuolella on häikäisemätön päivänvalovalaistus. Ruokapöydän päällä on Ykinummen muotoilema lokkivalaisin Vivalight päivänvalolampulla. Myös seinällä olevassa jasmiinavalaisimessa on Vivalight-lamput. Valoa on riittävästi, eikä liesituulettimen halogeeneja tarvita. TV:n vieressä on Eero Aarnion muotoilema keskikokoinen tuplakuplavalaisin. Makuuhuoneen sängyn vieressä on Ykinummen Modern Art-valaisimet. Yläkerran epäsuora päivänvalovalaistus sointuu kauniisti ikkunoista tulevan valon kanssa yhteen. Myös lastenhuone on valaistu päivänvalolampuilla. Kaapin päällä on epäsuora valaistus, joka toimii vaikkapa yövalona. Kylpyhuoneen valaisinten päivänvalolampujen valossa kasvojen värit näkyvät aitoina ilman häikäisyä. Ulkokuistilla on 3 tyylikästä, häikäisemätöntä knaapivalaisinta päivänvalolampuin.